Niihaa! No niin, tervetuloa taas tänne Mad Dog Markkasen Lännen elokuvien esittelykanavalle, tänne DVD-salunnan ja internetin ja YouTuben viimeiselle rajaseudulle. Kanavalla, jossa ei turhia hienostella ja valomerkkikin on yhtä turha kuin lemmy ilman Jack Danielsia. No niin, näin se on. Ja tervetuloa, ja nyt ollaan siis osassa 243 ja tänään elokuvassa nimeltään Stagecoach Run ja toisaalta nimeltään Winds of the Wasteland. Ja tämä elokuva on vuodelta 1936, ja tämän on ohjannut Mack V. Wright. Ja pääosista löytyy John Wayne, Phyllis Fraser, Lou Kelly ja Lane Chandler. Ja musiikin hoitaa useat eri säveltäjät. Ja pituutta löytyy vain 55 minuuttia, ja ikäraja on 15. No niin, haudi taas kaikille. Oletteko jo toipunut edellisestä esittelystä? No onhan tässä jo kuukausi mennyt, että varmaan ootte. Elikäs on tietenkin aika taas aloittaa uusi esittely, ja tänään sitten mennäänkin vaihteeksi taas näiden lännen elokuvien, eli elävien kuvien esihistoriaan, jos näin voisin sanoa. Eli legendaarinen John Wayne päästetään jälleen irti ja katsotaan, millaista länkkärit olivat melkein 100 vuotta sitten, eli 1930-luvulla. Oho. Eli käydäänkö jälleen asiaan, ja tutkinta alkaa siis nyt. Anteeksi. Eli elokuvan ohjasi herra Mack V. Wright, amerikkalainen ohjaaja sekä myös satunnainen näyttelijä. Hän ohjasi paljon näitä länkkäreitä ja toki myös muitakin leffoja aina 20-luvulta 40-luvun lopulle saakka. Ja hän ohjasi kaikkiaan 6 John Waynein leffaa, joista tämä on se viimeisin. Ja herra Wright näytteli itsekin lähinnä vain näissä länkkäreissä, että Western mies to the bone. Ja hän siirtyi yläkertaan vuonna 1965, eli siitä on jo 58 vuotta. Mutta restikset vain hienolle vanhan ajan ohjaajalle, Mack V. Wright. Ja John Wayne näyttelee John Blairia, vanhan ajan postimiestä, jonka kaverinsa kanssa hoitavat postinjakelun niin kuin kauramoottoreita käyttäen, kunnes uusi ihmeellinen lennätin lennähti markkinoille siinä. Oho. Et John Wayne on kyllä aina John Wayne, ja tässäkin ukkovetäjälle tutulla kaavalla, tosin tietty astetta nuoremmalla energialla, koska Duke oli tässä vasta alle 30. Silloinhan sitä jaksaa vaikka mitä. Mutta ei tässä kyllä hänen roolissaan ja vielä tuohon maailman aikaan näissä tietenkään mitään hirveän yllättävää tämä ei tarjoa, vaan ihan perinteinen liukuhihna homma toimii niin kuin liukuhihnat aina tuppaavat toimimaan. Eli varmasti, mutta melko yllätyksettömästi. Mutta ihan hauskaa tässä kuitenkin on. Näin se on. Ja Lane Chandler näyttelee Larry Adamsia, John Bladen bisneskaveria myötä ja vastamäessä. Ja Lane Chandler, oikealta nimeltään Robert Clinton Oaks, oli amerikkalainen näyttelijä Montanasta ja pääasiassa näytteli yksinomaan vain näissä lännen elokuvissa. Mutta hänen isänsä oli itse asiassa oikein karjan kasvattaja, ja kun siellä räntsillä kasvaa ja silleen, niin kyllähän siinä samalla oppii kuviot jos toisetkin. Restikset vain myös hänelle, Lane Chandler, hieno näyttelijä, ei ja mies. Ja musiikkipuolen hoitelee useat eri säveltäjät, joten en mene tässä sen tarkempaa näihin, mutta ihan ok vanhan ajan leffa musakkia kuullaan tässä leffassa, juu. Ja bonuksia ei kyllä löydy tältä DVD:ltä, eikä kovinkaan yllättäen, mutta hei, se väritetty versio löytyy sentään. Jos toi mustavalkoisuus aiheuttaa sulle vaikka klamydian tai jalkasilsan tai jotain, niin onneksi toi väriversio löytyy myös. Ainahan tietenkin lyijymyrkytyksenhän nämä länkkärit tietysti voivat toki aina aiheuttaa, mutta sehän on varmaan kaikille tuttua. Ja mennään tuonne esittelykuvaukseen sitten seuraavaksi. Ja sitten esittelykuvaus. Ja spoilereita on nyt mahdollisesti tulossa, joten teitä on nyt sitten niin kuin virallisesti varoitettu. Eli tämä perinteinen western kertoo tarinan kahdesta kaveruksesta, eli John Blairista, jota näyttelee John Wayne, ja Larry Adamsista, jota näyttelee Lane Chandler, jotka hoitavat kustin polkua perinteisesti, eli Pony Express on heidän hommansa nimi ja työnkuva. Mutta sitten lähetin on tullut jäädäkseen, ja se tietenkin on vienyt sitten kaveruksilta hommat sikseen. He ovat kyllä kovia ratsumiehiä, mutta nyt vähän niin kuin vailla hommia, ja taidot ihan ruostuu tässä, hemmetti. Mutta ei käy, koska he saavat mahti-idean ruveta postivaunun kuljettajiksi. Sellaista se oli alanvaihto siihen aikaan näes. Ja leffassa eletään siis vuotta 1861, jos ei joku vielä muuten sattunut sitä huomaamaan. Hei, oikeesti. Hetihän tästä huomaa, että ollaan vuodessa 1861. Tai ehkä 1862, no mut anyway. Ja he saavat ensimmäiseksi homman, joka kuitenkin paljastuu lopulta huijaukseksi. Onneksi he kuulevat, että tulossa on iso kilpailu, jonka nopeimmalle voittajalle on luvassa iso rahakas sopimus. Mutta kilpailussa on tietysti monta mutkaa ja epärehellisiä kilpailijoita tästäkin enemmän. Niinpä tietysti.
sellaista se on aina näiden ihmisolioiden kanssa. Mutta hei, mennään tuonne triviaan seuraavaksi. Ja sitten trivia-osuus. Ja parhaimpien tietojen mukaan tämän päivän elokuvan kuvattu kokonaisuudessaan Kaliforniassa useissa eri kohteissa, kuten esim. Agouran karjatilalla, Sacramento River välissä, Brandelsin karjatilalla ja Los Angelesissa sekä Sierra Nevadan vuoristokohtauksiin on ovelasti käytetty arkistonauhoja. Mutta siellä on kuvattuja nauhoja käytetty, että siitä on paketoitu tämä visuaalisuus. Ja tämän elokuvan elokuvatuotanto ja jakeluyhtiö oli Los Angelesissa sijainnut Republic Pictures, joka toimi vuodesta 1935 aina vuoteen 1967 saakka ja oli monien varhaisten John Waynein elokuvien tuottajana. Heitä tuli siis lähinnä länkkäreitä, TV-sarjoja ja B-luokan elokuvia. Ja he edistivät ei vain John Waynein, mutta myöskin sellaisten tulevien legendojen kuten Gene Audrin ja Roy Rogersin tulevia elokuvia myös. Eli ihan hieno firma. Ja elokuvan ensi-ilta nähtiin 15. kesäkuuta 1936. Hei, olisiko kellään muistoja tuosta illasta? Sattumalta kukaan ollut tuossa ensi-illassa? Jos niin, niin miltä tuntui? Onko mikälaisia kokemuksia? Onko kellään kuvia tuosta sattumalta? Ei sitten photoshopatut kelpaa muuta. Ja legendaarinen stunttimies ja John Waynein ystävä Jakima Kanut nähdään myös tietenkin tässä stunttailemassa. Ja hänen roolinimensä on tässä Smokey. No niin, totta kai. Ja alun perin tämä leffa oli nimeltään Winds of the Wasteland, mutta kun tämä leffa painettiin ja julkaistiin DVD-formaatissa, niin nimi sitten älykkäästi muutettiin muotoon Stagecoach Run. Näin voi käydä. Mutta hei, käydäs katsoa tämä leffa Rider, näette, että mikä on meininki tässä vanhana ja westernissä, ja tullaan sen jälkeen tänne takahuoneeseen ottaa vaikka mitä. Mutta hei, käydäs katsoa nyt tämä traileri tästä, näette mikä meininki. Ja palataan kohta jälleen takahuoneeseen. Noniin, morjes nyt! I think they're plumb crazy to do away with the Pony Express. Well, so do I, but they claim this newfangled telegraph will be a lot faster. Won't work. You mark my words. Who ever heard of sending messages over a piece of wire? What are you going to do now, Jim? Punch cows again, I reckon. Seemed pretty tame after Pony Express riding. Yeah. I guess I'll hunt buffalo. They say there's pretty good money in hides. What's Johnny Blair gonna do? I don't know, but he won't starve. He's been saving his nickels. He's due here in 10 seconds. He'll be here in... There he comes now. Here you are, Ed. Right on time, Blair, as usual. Wouldn't want to be late on my last run, Mr. Dodge. Sorry to see it end. So am I. Men, when that mail reaches Sacramento, it means the end of the Pony Express. You've established a record in carrying the mail that will go down in history. In appreciation of your loyalty, the company is giving each of you a gift. 2 Pony Express horses, toughest and fastest in the country. No niin, tervetuloa takaisin sieltä perinteisestä trailer-maailmasta taas tänne DVD-salunan tänään juustokuminan tuoksuiseen takahuoneistoon. Mutta sellaista meillä on siis tässä elokuvassa, että ehkä tästä sai vähän käsitystä tämänkin leffan tarinasta ja niin edespäin.
Eli jos et ole vielä nähnyt näitä John Waynein nuoruuden B-länkkäreitä, niin tämä leffa kyllä hyvin edustaa näitä parhaimpia näistä vanhuksista. Tässä on melko hyvä kässäri, toimintaa just sopivasti ja huumoria ja muitakaan leffojen mausteita unohtamatta. Ja ehdottomasti yksi parhaista Duken uran alkupään leffoista. Ja tosiaan, jos toi mustavalkoisuus häiritsee jotenkin, niin aina voit katsoa se myös väriversiona, joka löytyy siis myös tästä DVD:ltä myöskin. Eli hyvää kivikauden vesten toimintaa riittää ja pistä kuule vaan kattoen tää leffa. Tässä on kyllä todellakin about kaikkea, mitä voin vain haluta 87-vuotiaalta leffalta. Näin se on. Mut hei, kattokee ja tervetuloa taas takaisin tänne suomenkielisten lännen elokuva esittelylle luvattuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltään DVD Saluna. Ja meikaa sitten edelleenkin Mad Dog Markkanen, ja minä kiitän sinua paljon tämänkin esittelyn katsomisesta ja kuuntelemisesta, ja hei, postivaunuista puheen ollen, missähän meidänkin postit viipyy? Ei ole meinaa postia näkynyt ainakaan viikkoon tai jotain. Et onko täälläkin joku internetin ja YouTuben viimeisellä rajaseudullakin joku ruvettu lakkoilemaan vai mitä hemmettiin? Täytyneen pistää taas Huttunen asialle ja lähettää viesti tonne pääkonttoriin. Että tällaista tää elämä on täällä Perskorvessa. No, mutta eipä se mitään. Nähdään taas pian ensi kuussa ja ollaan samalla taas ihan jalat maassa. Näin on, mutta se on morjens ja moskis nyt. Morjens!